Tällä toisella nelososan videolla sitten tehdään erottelua varanto- ja virtasuureiden välillä, mikä on mielestäni hyvinkin tärkeää ymmärtää, kun puhutaan tämmöisestä makrotalouden mittareista. Eli puhutaan hieman varoista, veloista ja nettovarallisuudesta, eli tämmöistä taseen käsitteestä. Mutta ennen sitä on tärkeää ottaa tosiaan nämä erilaiset virrat ja varannot käsittelyyn. Eli tosiaan tässä kansantalouden tilinpidossa on mukana sekä tämmöisiä virtasuureita että myöskin varantotietoja. Ja toi tuommoinen vesilasikuva oikeastaan havainnollistaa mun mielestä sitä tilannetta oikein niin kuin asiallisesti. Eli tämmöisillä virroilla, ihan samoin kuin joku nesteen virtaus, niin me puhutaan, että tietyn ajanjakson kuluessa me voidaan mitata, että kuinka paljon esimerkiksi vettä virtaa joessa tai tämmöisessä vesihanassa. Ja samoin nämä tämmöiset tulot ja menot, joita me tuossa edellisessä videossa tarkasteltiin, niin nehän on tämmöisiä tulovirtoja ja menovirtoja, eli ne on kaikki virtasuureita. Eli siinä mielessä myöskin bruttokansantuote lasketaan tämmöiseksi virtasuureeksi. Sen sijaan sitten tämmöiset varannot on ikään kuin esimerkiksi tuommoinen, kuinka paljon vettä on tuossa kohtaa lasissa, mutta se voi olla myöskin joku toinen vesistö, esimerkiksi kuinka paljon vettä on meressä tai järvessä. Niin ne on sitten tämmöisiä varantosuureita, on muun muassa tämmöiset erilaiset esimerkiksi velkapääoma tai sitten vaikkapa joku sijoitusportfolion arvo. Eli tämä myöskin liittyy siihen kysymykseen, jonka nostin edellisen videon lopuksi. Eli tämä tämmöinen tulot ei ole sama asia kuin varallisuus. Jos me haluttaisiin niin kuin mitata kansakuntien varallisuutta, kuten Adam Smith aikoinaan puhui, niin meidän pitäisi keskittyä ehkä enemmän näihin varantosuureisiin. Eli Adam Smithin merkkiteos ei ollut kansakuntien bruttokansantuote, vaan nimenomaan kansakuntien varallisuus. Palataan siihen ihan kohta, mutta kuinka sitten tämmöisiä niin kuin varantojen voidaan sitten hahmottaa, niin ehkä tärkeää ymmärtää tai tehdä ero tämmöisen niin kuin, yhtäältä varojen, toisaalta velkojen ja sitten mikä on nettovarallisuus. Eli yhtäältähän meillä voi olla ihan yksittäisen kotitalouden tai tasolla niin on varoja esimerkiksi omistusasunto tai osakesijoituksia, ja sitten toisaalta meillä voi olla velkaa, esimerkiksi joku asuntolaina, opintolaina ynnä muuta. Ja sitten jos me otetaan niistä meidän varoista, vähennetään velat, niin me saadaan sitten, mikä on nettovarallisuus. No tämä tosiaan kuvio on hyvä pitää mielessä, ja mä tuun tähän myöskin palaamaan myöhemmin. No sitten oikeastaan tärkeä asia, mikä monesti kun puhutaan sitten kokonaistalouden tasolla ja puhutaan esimerkiksi erityisesti valtion velkaantumisesta, niin monesti käytetään tämmöistä velkasuhdetta, mikä on ehkä Suomessa saanut paljon jopa niin kuin ehkä suhteettoman suurtakin huomiota. No, tässä kuvion yläosassa mä olen ottanut Wikipediasta tämmöisen lainauksen, missä tavallaan varoitetaan siitä, että tämmöisiä virta- ja varantosuureita ei pitäisi yleensä pääsääntöisesti mennä vertaamaan, eikä varsinkaan tämmöisiä yhteen- ja vähennyslaskuun tekeminen virta- ja varantosuureissa ei ole missään tapauksessa mielekästä. No yksi tämmöinen merkittävä poikkeus, mikä tosiaan taloustieteessä tehdään, että kuitenkin usein sitten esimerkiksi valtion velkaa verrataan bruttokansantuotteeseen, eli velka on tietenkin varantosuure, mutta bruttokansantuote on virtasuure. Ja tässä suhteessa mun mielestä pitäisi olla hyvin varovainen, että täytyy ainakin ymmärtää se, että mitä tämä sitten tämmöinen
varantosuureen ja virtasuureen suhdeluku kertoo meille. Ja tuossa tosiaan tuo Wikipedia-artikkelin lainauksen loppuosassahan on sitten huomautettu nämä yksiköt, esimerkiksi valtion velan suhde BKT:hen, hän tavallaan sen yksikköhän on silloin aika. Eli se kertoo, että kuinka monta vuotta kuluu, että jos koko tätä kansantalouden tuotanto käytettäisiin siihen valtion velanmaksuun, niin kuinka monta vuotta kuluisi aikaa. Eli jos esimerkiksi tämä velkasuhde olisi 100%, niin valtion velka saataisiin silloin yhden vuoden kokonaistuotannolla maksettua kokonaan pois. No, tämähän ei tietenkään ole siinä mielessä mielekäs, että eihän valtio voi yhden vuoden kokonaistuotantoa ottaa niin pelkästään siihen velanmaksuun. Se on aivan niin kuin epärealistinen skenaario. Mutta tästä huolimatta, niin Suomessa tietenkin ollaan niin kuin oltu hyvin huolissaan tästä velkasuhteen kasvusta ja varsinkin aika nopeasta kasvusta viime vuosina. No, tältä osin sanoisin, että on tietenkin aina hyödyllistä muistuttaa poliitikkoja vastuullisen taloudenpidon tärkeydestä. Eli tietenkin ehkä tässä huolestuttavinta on se velkasuhteen hyvin nopea kasvu. Mutta sen sijaan ehkä niin kun, yksittäisenä kansalaisena en kauhean huolissani, että valtionvelasta olisi tai en sen takia kannata yöunia menettää. Että jos sitten taas verrataan sitten niin kuin tämmöistä virtasuuretta virtasuureeseen, niin tässä oikeassa alalaidassa olen ottanut, tämä on jostakin Helsingin Sanomien jutuista otettu kuvio, että kuinka sitten on valtionvelan korkomenot suhteessa valtion verotuloihin. Eli tietenkin valtion verotuloillahan sitä valtionvelkaa voidaan maksaa. Ja tietenkin se, että jos niin kuin hyvin suuri osa verotulosta joudutaan käyttämään velan korkoihin, niin se ei tietenkään ole hyvä asia. Mutta koska toi korkotaso on viime vuosikymmeninä oikeastaan ollut hyvinkin alhainen, niin nämä korkomenothan on ollut todella niin kuin pieni osa tästä suhteessa valtion verotuloihin. Toisin kuin mitä se oli tuolla esimerkiksi 90-luvun laman aikaan. No tietenkään, jos katsotaan tulevaisuuteen, niin ei ole mitään takeita, että tämmöinen alhaisen korona-aika jatkuisi. Et siinä mielessä tietenkin on syytä myöskin jossakin määrin kantaa huolta siitä korkeasta velasta. Mutta toi valtionvelan velkasuhde suhteessa bruttokansantuotteeseen voi kuitenkin olla siinä mielessä, vaikka se tavallaan usein otetaan tämmöisenä itsestään selvänä, niin pitää ymmärtää, että siinä kuitenkin tavallaan verrataan varantosuuretta ja virtasuuretta, ja pääsääntöisesti tämmöinen varantojen ja virtojen vertaaminen ei ole millään tavalla hyvä idea. No, mennään sitten vielä tähän tavallaan varantojen virtojen vertailuun sitä kautta, että tosiaan mainitsin, että bruttokansantuote per capita ei kuvaa tavallaan näiden kansakuntien varallisuutta. No, totta kai tämmöinen varallisuuden mittaaminen on huomattavasti paljon haastavampaa kuin tämmöinen tulovirtojen seuraaminen. Mutta tässä kuviossa mä oon ottanut, tämä perustuu tämmöinen Credit Suissein tekemään Global Wealth Databookiin, eli on tavallaan ainakin yritetty tarkastella sitä varallisuutta tai nettovarallisuutta, ja tässä keskitytään nimenomaan aikuisväestön nettovarallisuuteen. Ja taulukossa on otettu sekä mediaani että keskiarvo, koska tuo mediaani kuvaa siis semmoisen mediaaniaikuisen, eli jos me otetaan tai varallisuusjakaumasta 50% ja 50%, niin se mediaani on siellä juuri siellä varallisuusjakauman keskellä. Niin tässä on 30 mediaanivarallisuudeltaan rikkainta maata laitettu järjestykseen tämän Global Wealth Databookin arvioiden mukaan. Ja tosiaan pitää korostaa, että näähän on
on jollakin tavalla paljon karkeampia arvioita, eli se bruttokansantuote ja bruttokansantuotteen standardit on paljon yhdenmukaisempia kuin tämmöiset varallisuudesta tehtävät arviot. Esimerkiksi kiinteistöjen arvojen suhteen on hyvinkin joudutaan tekemään suuriakin oletuksia. Mutta jos oletetaan, että nämä tämmöiset varallisuusarviot on jollakin tavalla luotettavia, niin tässähän tavallaan tämä maiden välinen vertailuhan muuttuu aika olennaisesti. Esimerkiksi Yhdysvallathan on niin kuin täällä bruttokansantuotteella mitattuna, se tulotaso on hyvin korkea, mutta sitten kun tehdään tämä varallisuuden, ja varsinkin jos verrataan mediaania, niin Yhdysvallat sijoittuu tässä taulukossa siellä 26, eli yhden sijan korkeammalle kuin Suomi. Ja sitten täällä voi olla ehkä vähän yllättäenkin tämmöisiä Etelä-Euroopan maita kuin Italia ja Espanja esimerkiksi, joilla tämä tämmöinen nettovarallisuus on hyvinkin korkea. Ja tällä löytyy esimerkiksi Portugalkin tuolta listalta. No Kreikka ei ihan yllä tänne, mutta Kreikkakin taas pärjää varallisuusvertailussa huomattavasti paremmin kuin tulovertailussa. Ja tässähän näkyy nimenomaan nyt se, että jos mietitään nyt esimerkiksi Italiaa tai Espanjaa, jossa jo tuolta Rooman valtakunnan ajoilta lähtien on kertynyt varallisuutta ja vuosituhansien tai satojen aikana on kertynyt varallisuutta, joka sitten myöskin näkyy tämmöisessä varallisuusvertailussa. Sen sijaan, jos katsotaan niin kuin pelkästään tulotasoa, niin Pohjois-Euroopan maat, kuten Suomi, on tietenkin tämmöisissä tämän hetken tuloissa korkeammalla. Eli sitten jos mietitään esimerkiksi EU:n sisällä tapahtuvaa tulojen tasausta, niin ehkä myöskin tämmöinen varallisuuserot olisi hyvä ottaa ehkä nykyistä paremmin huomioon, eikä pelkästään näin tämmöisiä tuijottaa tämmöisiä virtasuureita, vaan myöskin näitä varantoja olisi ehkä syytä myöskin ottaa paremmin huomioon. Toki ottaa myöskin huomioon sen, että niiden mittaamiseen sisältyy paljon enemmän haasteita kuin näihin virtasuureihin. Sen takia tämmöisiä virtasuureita on tietenkin houkuttelevampaa verrata. Mutta joka tapauksessa tämä tämmöinen ero virtojen ja varantojen välillä on hyvä ymmärtää ja pitää myöskin mielessä. Seuraavana aiheena on sitten inflaatio, joka onkin sitten hyvin ajankohtainen aihe. Eli palataan asiaan sitten inflaation osalta seuraavalla videolla.